Moi, se olisi Mr. Huuko täällä tänään jatkamassa tätä Let's Playt osa 2. Ja nytten taas mä kuvasin, niin tää feilas. Äsken mun ääni ei kuulunut yhtään hyvin. Nyt mä tajusin vasta, mistä se johtuu. Täytyy pelata nyt ihan huonosti, koska ääni tulee, tää äänen tuolta. Noniin, pitää pelata. Kuitenkin äsken pistin toisen barrakin uppauksiin, kun mä kuvasin. Mun piti laittaa se, että sehän kyllä seuraavassa videossa, mutta ei sitten. Kuitenkin se feilas kuitenkin. Olin jotenkin varma siitä. Mutta nyt tää pitäisi toimia. Ja mä taas, tai siis ei taas, kun kuvaan kaverilla. Kerran piti myös kuvata, mutta se epäonnistui kokonaan. Vois mennä sanoa kamulle, että tulee pelaa. No minä kaikki. No niin, mun kaveri on tulossa. No, Morta on aivan tulossa. Meillä kaikki tähän tällä voi olla paitsi labra. Kaikki muun pullainen. No, paitsi. Näitä räppää voi ilman puuta. No säästä voi olla 10 tonnia tän poistamiseen. Laitetaan tähän. Silmää kutittaa. Mä sain tähän minuuttia partserit. No niin, vihdoinkin se tulee. Niin. Eli. Kuvatko siis video? Joo. Äänilläkö? Joo, tietty. Eli. Ai Donanko? Niin, Dona. Dona nytten. Wizard. Jee! Wall breaker. Vois Dona mun toiselle käyttäjälle näitä barbaareita. Nyt. Jei! Mä ihan sale voitan. Nää pitäis päivittää. Nää 2. Puoli tuntia menee ton päivityksessä.
Please, joinatkaa tähän klaaniin. Jos joku yksi tyyppi joinaa tähän, niin sit saadaan 15 vastaan 15 klaania. Tai 2, jos tää ei hyökkää. Vai huono vasen mielestä. Täällä on yksi golemi. 71 miljoonia, yksi hogi. Level 3 goblinit. Level 3 goblin. Mitä ihmettä? TH 10 level. Level 1 king ja level 1 archer queen. Hei. Taas mä laitan mun sormea tuohon, kun ei sais. Onko vai tossa? Täällä. Etkö tossa? Niin. On se missä ääni tulee. Niin. Tai mihin se ääni menee. Niin. Ja sit se ottaa se äänen tai puhelin. Nyt pitää taas kirjoittaa tää. Min. Ei nyt tehdä tätä kuin YouTube-videoa kuvataan. Niin. Se ei nyt siinä ole mitään. No sit kun video loppuu. Kaikki meidän luokkalaiset pojat pelaa tätä peliä, haukkuu tätä tyyppiä. Koska kun se sai 450 gemiä, niin se tuhlasi ne kaikki TH6. Kun se sai TH6, se päivitti heti TH7. Onnea hei, silloin Dark Elixir. Niin vähän. 150. Täällä ei ole rilliä. Rilli. Tässä on todistus. Tai siis todiste. Se ei käyttänyt niitä buildersiin. Ja sitten kun menee se achievementteihin. Menepä se achievementteihin. Ai Niklakse. Niin. Vielä. Katsoppa. Siellä on se yksi, missä näkee. Tämä. Niin siinä. Se on saanut ne 450 gemiä. Se tuhlasi ne kaikki TH6 ja sitten heti sen jälkeen se päivitti TH7. No. Kaikki sanoo, että tuolla on ihan huono vasen. Join. Moi. Klaan. Jok. Join. Noniin. Kauan näissä menee? 5 minuuttia vielä. Olisi valmiina, jos mulla ei olisi tätä toista puppautumassa. Ainakin Mortaro tulossa. Tuohon tulee Labra. Sitten... Tuo on sen Mysteriessä Lahtisen beissi. Se on laittanut takas. Se otti farmivasen pois näköjään. Mikä se tulee Dark Parraksi? Paljon tällä on Dark? 970. Tälläkin drilliin. Katso missä visartoveron. Hei. Eikö tuolla on visartovero tuolla? Miksi tää ei tee symmetristä baseen? Niin muuten. Ruupit, tulkaa jo. 4 minsaa vielä. Vois lopetella tää video sitten kun on hyökännyt.
Laitan sitten tää toisen uppautumaan ja sit saadaan archerit. Sitten 20 barbaaria ja sitten myös 20 archeria. Nyt käytetään vaan 40 barbaaria tyyppiä. Mä siis sano kingiä. 40 barbaaria kingiä. Jesse RL sanoi, että mä aloin tekemään videoita, kun sekin alkoi. Mä oon meidänkin aika kauan tehdä videoita. Mä sit vasta rupesin tekemään näitä. No, Jesse saatiin just achievementti. 5 gemiä. Nyt on 180 gemiä. Päästiin. Ilmoitus. Ja uusi taso. Päästiin level 3. YouTube-käyttäjällä. Ostetaan täältä muutama ja laitetaan tänne. Loput. En käytä kankaastele, koska nyt on niin huonot nämä paset on niin huonoja, ettei sitä tarvitse. Olisi kiva, jos uudessa päivityksessä tulisi silleen, että vois valita kankaastelesta aina. Mitä haluaa laittaa, milloin tahansa. Toi on vielä kesken toi mun pätke. Pätke? Tai ei pätke, siis kun description. Mä sekoitan aina pätken ja description. Vois laittaa tän uppautuu. No, tulkaa nyt. 30 sekkaa. Sitten hyökätään, sitten lopetellaan video. Noniin, nyt päästään. Hyökkää. Multiplayer battle. Tässä on just hyvin. Tässä semmonen, missä on hyvin kultaa. Koska mä tarvitsen tällä hetkellä kultaa silleen. Hyvä. Tässä on hyvin kultaa. Mä nyt ei kiinnosta yhtään nämä pokaalit. Tähän tai tässä vaiheessa ei kiinnosta pokaalit, ei pätkääkään. Sitten vasta kun meillä on joku TH4 tai 5, niin sitten ruvetaan vasta kerran silleen pokaaleja. Tähän ei kun piti antaa mun antaa vielä lisää vielä jotain tossa lainmerkissä. Paitsi jos me ei enää hävitä. Niin, en mä halua voittaa, mä haluan vaan luuttia. Mä täällä luulen, että voitan ainakin. No niin, Bouldershuttiin mä voitan. Laittaa. I win. Tuossa on enää vaan 1 defense. Niin. Jos näin lähes sit ton jälkeen Tovnahalle. Sitten 100%. No kyllä ne lähtee Tovnahalle aika varmasti. Joo. Koska ne oli lähempänä Tovnhallia. Tästä toisesta myös aina. Selkeä. Toinen tähti aina. No ainakin mä sain kaikki kullan. Paitsi nää 2 kollektoria täällä. Mutta ihan... Niin, voidaan tän koko. Niin, mut se on nää 2 kollektoria. Niin se olisi tonni. No otanko vielä 100% tän hyökkäyksen? En kyllä voita. Toi ei lähtenyt. No.
23 pokaalia. Ei muuta. Muista tilata, tykätä, kommentoida. Nähdään ensi